Joo, oikein keväistä. Keväistä päivää täältä ja Edwinin perässä tässä menee, että mihinkä se ukko hävisi. Siellähän se ukko on. Jääkiekko on maailman kädessä. Kädet on paskassa niin kuin osunut persereijässä, kun vaihdon renkkat. Vaimo Aatto, Mersun pitäisi vielä vaihtaa kesäanakit alle, niin sitten on renkkat vaihdettu. Onko sillä tuollekin, jotta pasko tulla? Näyttää vähän otasakin on, kun sormista levii jäänyt tuo pitun pasko joka paikka. Joo, minä saan sitten kuitenkin niin saan sen TikTok-tiliin takaisin. Elikkä nyt jos muistakin, jos jollekin tullut semmoinen virhe TikTokissa, että se sanoi, että odotan muutama, kun se yrittää kirjata, niin sanoo semmoisen virhe, että odotan muutama minuutti ja koita uudestaan. Niin se ratkaisu on siis semmoinen, että sinne ei saa koettu kirjatua niin 24 tuntia. Sen yli, kun se männy, niin se nollaantuu se virhe. Elikkä TikTok on luullut niin kuin potii sitä sinua, kun sä oot kirjautunut sinne. Ja sitten 24 tuntia ainakin odottaa. Joskus voi olla, että pitempäkin joku on joutunut ottamaan viikon. Niin se nolloo sen jutun. Ja sitten pääs se takaisin. Elikkä mulla meni joku 24 tuntia pieleen vuorokaas, niin minä olin sen uuden tilin jo tehnyt ja sitten ajattelin, että vittu minä katan huvikseen vielä kerran. Niin tädää. Pihäsin sisään. Elikkä semmonen voi olla, mutta se on korjattavissa, mutta luvin myös, että on ollut semmosia tapauksia, että ei ole ikinä päässyt ennen takaisin sinne Insta, että tullut niin sanotusti pysyvä, lopullinen banaani sinne, kun on luullut potii sitä käyttäjätä. Mutta tästäkin opimme taas uutta. Tulepa Edwin, eipä mennä sinne, tulepa. Otetaanpa tästä maailma ja mennäänpä tänne pelloon. Tulepa. Enää ole tuon näköisenä, kun tulee. Tule vain. Tulehan pello. Mersu on. Mersu. Ja maailmahan saa nyt se tuo sitiikan takaisin. Elikkä ilmamassa pumppu, kun oli meiltä. Vittu, kun en muista mikä pumppu se on. Mutta joku ilmapumppu tässä semmonen niin oli männyt. Niin nyt se toimii sitiikka normaalisti. Tässähän kävi kaikkien kolme kertaa sillä raatiksille. Ne vaihtoi siihen vaikka mitään. Ja nyt vaihtavat sitten lopussa niin jonkun ilmapumpu, ilmamassa vai mikä vittu liekkä. Nyt rupes toi niinku toimii. Ei enää silleen rytkyttämälläkään. Ja toimii normaalisti. Niin siinä saat sitten sahton vaimo, että mennäänpäs sinä lähde nyt sinne. Mennäänpäs tänne. Että vaihtaako se sitten se Citroni pois katasta ja vaihtaa pois vai mitä tekee vai ajelleko sillä nyt kun se toimii. Ainakin vielä. Että sua nähdä. Se on vaimon päätös. Vaimon päätös, että ei ole meikäläisen Aato, niin sua tehdä mitä haluaa. Joo, lämmin on keli. Keli on nyt lämmin ja kesää sitä tulloo pikkuhiljaa. Mutta joo, ei tässä tämän kummasempia. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.